Me ollaan tässä Oulujärven kalastajan kanssa rakentamassa katiskaa. Eli niin kuin kainuulaiset sanoo, niin katiskaa. Tämä on semmoinen perinteinen pyydys, jolla on jo tuolta 1500-luvulta asti pyydetty kaloja. Ja alkuun se vain rakennettiin puusta, eli samaan tapaan kuin tervatynnyreiden rakentaminen. Eli petäjästä hongasta otettiin sälöjä ja niistä tehtiin tämmöisiä saihoja, jotka sitten asetettiin tuonne järveen. Monesti ne oli tämmöisiä kiinteitä rakennelmia, joista sitten kalat otettiin pois haavien kanssa. Myöhemmin sitten, kun 1800-luvulla alkoi tervanpoltto yleistyä ja puulle tuli hintaa, niin ruvettiin ehtimään vaihtoehtoja katiskan rakentamismateriaaleiksi. Ja pikkuhiljaa se on tullut tämmöiseksi verkosta ja tämmöisistä tukirakenteista, rautalangoista tulevaksi pyydykseksi. Ja malleja on miljoonia. Jokaisella katiskon tekijällä on vähän oma mallinsa. Ja meillä on tarkoitus tänä päivänä tuon Juhon kanssa keskittyä tähän Paltamon kalatalon poikien suunnittelemaan katiskon rakentamiseen. Olisiko sulla Jussi tästä historiasta vielä, tämän katiskon historiasta, mikä merkitys sillä on ollut aikoina? Minäpä nyt tästä muutaman sanan jatkan tähän alkuperäiseen ja sitten palaan tähän tämän päivän katiskaan. Niin silloin kun karjatalous alkoi, että joka navetassa oli yksi eli kaksi lehmää ja suoniityllä oli heinät, niin 1980-luvun lopullakin niin kaikkien piti kuitenkin myös sen kesäisen kiivaa heinänteon aikana saada särvintä järvistä ja se piti olla oottava pyydys. Ja sillä se aina sitten saatiin sen keväisen säreen lisäksi. Sapuskata pöyttä ja perheet oli isoja, niin se tarvitsi. Mutta sitten kun tullaan tänne lähes viime vuosituhannen lopulle ja tämän vuosituhannen alun kohdalle, niin sitten ihminen alkoi vieraantua tuosta järvestä ja teollisesti ruvettiin ja yrittäjävetoisesti näitä tekemään ja niin kuin Pertti sanoi, että malleja on mahdoton määrä. Ja muun muassa silloin viime vuosituhannen lopulla, vuosituhannen vaihteessa mainostettiin semmoista, että kun veke, ihmekatisko. Ja me nyt on sitten tässä vuosien saatossa sanottu, että miksi veke saa ihmekatiskon nimen, niin tultu siihen tulokseen, että se on ihme, jos sillä kalan saa. Ja sillähän saa keväällä hyvästi näihin päiviin asti rannalta, mutta sitten kun tuolta tuo männyn siitepöly tulee ja kun se on tiheä silmäinen, niin se on aivan tukossa ja siihen ei mene mitään, se on pesun tarpeessa. Mutta tämän katiskon historia lähtee tuosta Pertin naapurista, Kyllösen, viime syksynä edesmenneen Kyllösen isän ja näiden hänen poikiensa kanssa kehittivät tämän oman mallinsa, koska Kyllösellä oli 5 poikaa ja on ne pojat vielä elossa nytkin ja osa on minun yhtiökumppani. Niin ja kaikilla oli hirvittävää himoa kalastukseen. Niin ne kehitti tämmöisen edullisemman, johon ei panna vanteita. Ja tämä on kaksinielunen, kevyt, käsiteltävä katisko ja ainakin kaikkien, jotka on tällä pyytänyt, niin on kuullut mainittavan, että se on hyvä pyytävään. Ja itse olen pääosin katiskopyytäjä ollut nyt toistakymmentä vuotta ja ei minulla tästä ole muuta kuin hyvää sanottavaa. Että toki tämän päivän katiskomateriaali on sitä, että se kyllä on 3 vuotta on se maksimi-ikä, että sitten rupeaa tulemaan niin paljon ruostetta ja muuta, että se pyytäminen, mutta muutaman sanan kuitenkin sanon sen takia, että ihmiset oppisi, olkoonpa katisko mikä tahansa, viemään semmoiseen aurinkoiseen paikkaan, josta se kala mahdollisesti on.
se ei ole varjossa. Varsinkin jos 8 kuukautta on aurinko piilossa, niin ei sieltä kalaa löydy. Näin keskikesällä sitä voi löytyä ihan hyvinkin. Mutta tämä katisko on halpa rakentaa. Tänä päivänä materiaali ei... No nyt sitten Jussi, kerroppa ne keskeiset asiat, mitkä tässä katiskon valmistamisessa on ne, että siitä tulee pyytävä katisko. Miten sinä neuvot meitä tekemään? Joo, tässähän tarvitaan mahdollisimman hyvä verkko. Tämä on Tammisaaressa tehtävää rappausverkkoa, joka on hyvin jämäkkä. Ja sitten tarvitaan tällaisia katiskoniittejä, katiskopihdit. Ja sitten vielä lisäksi pitää ajatella, että me teemme semmoiset luukut ja kantorivat, joiden takia ei se vähäinen saalis putoa järveen, että tehdään niistä niin topakat kuin suinkin pystytään. Ja tästä tulee 2 nieluinen. Ensimmäiseen nieluun menee yleensä kalat ja sitten se menee toiseen seuraavaan nieluun. Ja sen jälkeen asennan nostorivaan, johon minä teen tukilangan alle ja siihen koukku, että se tukilanka ei pääse karkuun eikä siitä lähde sitten se kantokoukku pois. Ja sitten se poistoluukku mielestäni pitää tehdä aina yläpuolelle. Minä olen kuitenkin kuullut sanottava, että luukku pitää olla alhaalla, mutta kun ihminen tulee 60 ja se luukku on siellä alhaalla ja sen pitäisi näin nostaa se ylös. Silloin pulskahtaa se 60-80 ukko päälleen järveen. Mutta kun se on yläpuolella, niin silloin kääntää sen sinne veneeseen. Ja jos se ukko kaatuu, se kaatuu sinne veneeseen istulleen. Et se on 30, se nostaa tuolta. Mutta me ollaan kaikki siinä iässä, että kun me ruvetaan urkottelemaan, niin se vesi on vaan vähän lähellä. Miten sinä nyt kun lähdet liikkeelle tuon nielun asentamisessa? Ja niin... minä lähden sitten sillä lailla tekemään, että kun minä teen sen tästä kehäverkosta, teen tämän ensimmäisen nielun. Ja aina lähdetään sillä lailla, että tuolta nielun päästä aloitetaan. Minä olen tähän tehnyt nyt tämän toisen ja Pertti pitää tuossa paikallaan tuota ja 4. silmä sinne päin, että 4 pikkusen vedä taaksepäin. Ei, täytyy nostaa tuo. 3 on tuossa. Tuossa on 4. No niin. Siinä on ensimmäisen, sen, mistä kalat menee, niin ensimmäinen nielu on tuohon niin kuin ensimmäisellä niitillä tehty. Ja sitten menetäänpä taaksepäin. Ja tästä mennään koko ajan nyt eteenpäin ja samalle kohdalle pannaan kuin tuo toinenkin. Eli nämä vastakkaiset puolet on aina niin kuin samalta kohti. Niin joo. Se pysyy linjassa. Ja nieluhan pitäisi olla semmonen jouhea, että kun se täältä laajasta päästä menee, niin se ei tuolla nielussa pääse enää kääntymään kalaa. Ja vielä sitten useammassa katiskomallissa on aitaverkko. Minä en itse ole sitä aitaverkosta huomannut oikeastaan ihmeempää hyötyä. Joku sanoo, että kun kala kiertää, se törmää aitaverkkoon ja menee sinne katiskoon, mutta sehän voi mennä toisenkin suuntaan ihan hyvin. Mutta oma tapansa kaikilla. Nyt olisi varmaan ihan hyvä panna tässä. Konet. No niin, tässä nyt on tämä homma edennyt niin pitkälle, että laitetaan tämmöiset kynnykset ylä- ja alapuolelle,
kun se kala kiertää täältä, niin se törmää eikä palaa takaisin. Ja sitten nielu, tämä toinen nielu on tässä vaiheessa, kun tämä katisko on näin avoin, niin laitettu valmiiksi. Ja tässä nyt sitten pitää seuraava vaihe olla tämä toisen kannen eli alapohjan pano. Otatko Pertti sieltä? Nämähän sinä oot mitannut aikaisemmin, eli näillä on ne tarkat mitat. Nämä on mitattu valmiiksi ja nyt pitää tässä se 12, 7 ja 12 tähän mitata, että se ei mene virheelliseksi. Eli aina on ihminen tarvitsee varsinkin ikääntyvä niin muistiin ja merkata ne muistiin. Ja niin ne sanoo, että nuorempikin tarvitsee se merkkintä. Tuohon pannaan risti ja se sitten tökätään. Se on samalla kohdalla silloin kun tuo toinenkin. Mutta laski. Eipä se ollut 4, 6, 8, 10, 12 on vasta tuo. Vai oliko se tuossa? Eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tämä on se risteys. Eli se tuli tähän ensimmäisen nielun nurkkaan. Siihen tulee ja sitten 4 päähän se toi. Ja tuolta. Ja varmin työ saada susi katiskosta on aloittaa se jostakin muualta kuin nielupää. Ja tämmöinen katisko varsinkin, joka tehdään ilman niitä tukilankaa, niin se on hyvin tärkeää, että siitä tulee hyvin säännöllinen, hyvät nurkat, se kantaa itse. No tuosta hetkinen, Tuossa on 4. Noin. Ja toiselle puolelle. Toiselle puolen ja teemme tämän puolen tästä valmiiksi ja sitten mä neuvon Tuo voisit tuon kulman panna vielä tuosta, se saadaan siitä kun pannaan tämä nielu kiinni. No niin Juho, nyt kun oot saanut nämä reunat kiinni tähän ja jo aikaisemmin puhut siitä, että tuo luukku, josta kalat sitten otetaan pois tuolta katiskosta, niin sen merkitys on aika suuri sen käytön kannalta. Niin kerropa nyt, että miten sinä tämän luukun rakennat ja Sieltä mihinkä paikkaan. otetaan tämmönen pala pois ja pitäisi olla hyvät pihdit, että kun nyt tuli tuossa kapeaksi oli jo katkottu. Niin hyvät pihdit, että siinä ei niinku, jos tarvii tänne käsin mennä, kun joku järvellä, koska me ei tiedä mitä kalaa tänne nieluun tarttuu ja muuta, niin sinne on hyvä päästä. Ja mulla on tuo paineilma pihti, joka leikkaa kyllä hyväksi nämä, että omaan käyttöön. Ja nyt se, hetkinen, missä se oli se ylimääräinen pala. Tästä voidaan suunnitella se luukku. Tässä on vähän mä tein tästä nielun, mutta se meni pieleen, niin minä otin se sitten muuhun käyttöön.
Nyt pannaan tämä tähän ja otetaan mitta monen kun se tarvitaan. Eli tästä katkaistaan tuon verran pois. Ja nyt sitten tämä luukun syvyys, se pannaan yhdellä pykälällä aina tuota reikää isommaksi ja taisi tulla tuolla vähän reilustikin. Ja sitten reilusti yli, että Reilusti yli, lippa että se, löytyy. Se ilmeisesti vahvistaa sitä luukkua sitten, kun sen voi kantilleen kääntää. No niin, tämä luukun saranointi tehdään näillä samoilla katiskoniiteillä ja tänne pannaan sitten tämän kumin varaan normaali säppi täällä kylillä sanotaan ja tällä katiskoniitillä puristetaan tämä kumiinin niin, että se pitää ja sitten pannaan tämä tähän toiselle puolelle ja se pannaan tuonne. Tämmönen kaksinkertainen kumi tehdään tästä. Ja sanoisin, että se on tuo kaksinkertainen sillä lailla hyvä, että kun tässä ei ole mitään vannelankoja, niin se aina varmistus on kun tuo. Ja säppi pannaan täältä kiinni. Joo, tämä on erittäin kätevä käytännössä tämä, kun tämä vain nokastaa ylös ja pudotetaan kalat kopistetaan kalat pois ja sitten vain säppi kiinni ja se on valmis pyytämään uudestaan. Ja ennen kaikkea tämmönen tukilanka. Itse on kuitenkin elämäni varrella ostanutkin joitakin katiskoita ja kun se on laitettu, niin ensimmäinen mikä siitä katiskosta särkyy on se nostokoukku. Se on toiselta puolen kiinni ja välillä se putoaa kokonaan. Eli se on hyvin tärkeää, että tänne pannaan tämmönen tukisysteemi alle. Pitäisikö siihen se koukku tehdä jo valmiiksi? Tämä pannaan, kun tässä on koukku, niin tämä ei pääse perääntymään. Jotkut laittaa, niin kuin Simokin viime vuonna, niin suora rautalanga, niin mulla on ainakin 3 putos jäänyt. No ja nyt saat hetkeksi pysäyttää. Niin mä teen tästä sen. Mielellään laitetaan tämä nostokoukku tänne kalapesän puolelle, että kun täällä on kalaa, niin se nostaa koko katiskon. Ja tämä puristetaan nämä pihtillä kiinni. Ja se nostokoukku on valmis ja se on varma. Tässä nyt ei vähän näitä reunoja pitää laittaa. Eli tämä on sitä vaille valmis katisko, eli laitetaan tuohon sitten tupurinarut ja vielä nämä viimeiset reunat, jotka on tässä irti, nämä napsitaan ja sen jälkeen tämä katisko on valmis pyyntiin. Katiskolla vietävä kala viedään tänne meidän 4 miehen omistamaan Paltamon kalataloon, jossa me jokainen jalostamme omat kalamme. Sitten särkikala yleensä lahjoitetaan kaikki sille kalatalolle ja kalatalossa tekevät palkattu työvoima sitten
särkikaloista massaa, joka menee teollisuuden raaka-aineeksi ja osittain suoramyynnissä sitten alueen ihmisille ja yrityksille. Muun muassa tämä tai Kainuun opisto ostaa meiltä hyvinkin aktiivisesti kalaa ja Kajaanin ravintolatkin jonkun verran. Sitten meillä on yksi toiminnan vahvakin painopiste. Tämä Oulujärvi on luvattu järvi vetouistelukilpailuille ja parhaimpana vuonna on 6000 kiloa 5 päivän aikana perattu haukea, joka on mennyt näille valtakunnallisille toimijoille ja se on käynyt kaupaksi, mutta sitten niin kuin Paltamon kuhakunkku, joka on aktiivinen yhteisö täällä Paltamossa, niin kuhalla ei ole semmoista markkina-arvoa. Se on liian kallis meidän ostaa siihen nähden, mitä sillä hintaa saadaan, mutta haukea me pystytään ostamaan ja kyllä. Ja sitten tämä lahna ja särki on paljon tulee näiltä ammattikalastajilla. Vielä kolmas tuote on muikunmäti. Näiltä Oulujärven roolareilta, varsinkin toissa syksynä, jolloin oli hyvä muikkuvuosi, niin mätiä tuli ihan kohtuullisesti. Viime vuosi oli huomattavasti haasteellisempi ja viime syksy oli todella haasteellinen kaiken suhteen, että Kalatalon rahat loppu kesken ja niin näytti meidän kukkutaloa pitää kustantaa ja maksaa kunnalle pois, että meidänkin pussi on mennyt tyhjäksi. Tuosta ahvenesta et maininnut mitään, mutta eikö ahvenvile ole paras tuote, mitä Oulujärvestä saa? Ja sitten tämä pannuahven, mitä sinä tästä katiskosta jalostat sitten. Niin... Tämän oman kohtani näiden ahventen suhteen lähde siitä, että mulla on 3 tuotetta. Ahvenvile on arvokas tuote. Sitten on toiseksi arvokkain on kukkoahven, jota menee näille kukkoleipureille. Ja nyt kun sitä on tälle syksylle tullut hyvinkin paljon, niin siitä varmasti riittää monelle. Minulta on aktiivinen ostaja tämä Lapinlahdella toimiva Väisäsen kotilihaa. Se tekee kukkoja siitä ja todennäköisesti ensi maanantaina hakee. Sitten on pannuahven, joka menee hätälään. Sillä ei ole raja mitään. Ne ottaa niin paljon kuin sitä vaan sunnissa saa. Se on niin kuin minun oma kohta. Ja pojilla oli vähän samantyyppinen alkuvuosi, mutta se on unohtanut tämän katiskohomman ja ne ei jaksa istua ahvenen perikki. No minä istun siellä, kun ei tarvitse kotoa. Koukusta vielä, että se pitää olla varma, että kun tänä päivänä menevät järvelle nämä äijäkaverit ja sattuu, että se muorikin on soutamassa ja se pettää, niin kyllä muori pitää kyllä, että äijä kuulee kunniansa siitä, että putosi se meidän ainut katisko ja sinä uko hönttänä sen pois. Mutta näistä katiskoista, niin Kalatalo ei näitä myy, että ne on, minä voin tehdä jollekin, sikäli kun verkkoa on saatava. Joo, tämä on mennyt tänä päivänä vähän tuon koronajutun takia niin hyvin semmoiseksi ihmeelliseksi sen markkina. Yksinään ostaa, niin yksi rulli niin ei juurikaan, mutta K-Rauta myi takavuosina yksin rullin, mutta enää eivät myy. Pitää koko rukkilava ostaa. No niin, tuo katiskan teko ei ole, se on loppu, mutta toinen asia, joka on hyvin tärkeää niin kalastajille kuin kaikille vesille kulkijoille, että pyydykset merkitään asian kuuluvaksi ja kalastuslaki on siihen jonkunlaisia määräyksiä sanonut, mutta ihmisjärki ja kaikki muu niin ei ole ollenkaan pahasta ja kaikkein yksinkertaisin tapa on tehdä pyydysmerkki aurausviitasta. Tänne
sisään pannaan tuommoinen pyöreä pumpirauta, 20 senttinen, tämmönen koho. Tähän voidaan panna tyroksesta lutistaa kotitoimisesti, jolla ei näitä kohoja ole. Ja sitten kalastuslakihan sanoo, että pitää olla 20 kertaa 20 lippu, jota kaupat myy, mutta nehän ei täytä sitä 20. Ja sitten kun tämä on helppo tehdä tällä lailla. Niitillä lyödä kiinni. Ja tämä nyt näkyy kaikki. Jos istutaan siellä niitä mummon soutuvenneen perällä, jossa on keula yllällä, niin sitä näy sitä mehukattia. Mutta tämä kun on näin pitkällä ylläillä, se näkyy kaikille. Mutta pitäisi myös ymmärtää se, että jos kauppa myy niitä korkeita verkkomerkkejä, sinne vedetään harhaan vesillä kulkejiin. Että pyydys pitäisi olla asianmukaisesti ymmärrettävä semmoinen, että jokainen ymmärtää mitä siellä on. Pyöritäpä tuota katiskaa tuossa vähän näytillä. Haluatko Juho vielä tätä pikkusen esitellä nyt kun tämä on valmis pyyttöön, sitä merkkiä vaille valmis? Kerrotaan, mutta minä kun tämä on käsissä, niin lyön nyt kunnolla kiinni. Joo. No niin, nyt mulla on tämä valmis katisko käsissä. Tässä on ensimmäinen nielu, josta kalan pitäisi mennä ja kyllä niitä sinne meneekin. Tulee tänne etupesään, aikansa täällä kierreltyä ja poikkeuksetta ne osuu tänne toiseen nieluun ja sitten tulevat tänne pesään, josta ne tällä säpillä otetaan pois. Että tämän hinta on tämän päivän materiaalina noin 25 € kappale. Että minkä nyt tekijä haluaa siitä itselleen ottaa. Siitä minä kollegoille ensi talvena voin jonkun tehdä. Kaltavan kalatalon kuvittelemaan katiskoa. Tämä on vuosia vanha katisko, mutta edelleen hyvin pyytävä katisko. Tähän ahventa kyllä menee. Tänä keväänä tuo ahve on ollut aika pientä vain tässä, että ei sitä isoa ahventa tässä nyt olla. Ja varsinkin kun tuo kutuaika on jo mennyt ohi, niin se on se iso ahve jo lähtenyt takaisin tuonne syvemmille vesiin. Tämmöistä pientä ahventa. Nyt tuo Juho Tervonen, tämä Osman kalastaja, totesi, että tämä on sitä kukkoahventa ja pannuahventa sitten, että puhistetaan se semmoiseen käyttöön. Tämä patenttiluukku, niin tämä on hyvä. Joo, Oulujärven ahve on vaan vähän pieni. No niin, kuvaajakin uskoo nyt, että kyllä kuvattu katiskan teko ja katiskan kehuminen oli ihan totta, että näin se tuli todistettu.